Simo. Well, that was fucking scary. Tuneen basistin tarina. Simo on haaveasioita terve. Nyt jos koskaan kannattaa ruveta soittaa bassoa. Kaksi bassoa yhden hinnalla. Nyt jos koskaan kannattaa tuolla. Niin. Kaksi bassoa yhden hinnalla. Niin vitu hyvä elämänkerta, että sä et edes näy siinä. Se kuvaa hautasimosta semmoista tiedätkö, eeppistä dokumenttia. Oma elämänkerta. Varo vaan, minä sitten kuvaan kaikki perseen raapimiset ja kaikki, että... Pitkitäänkö tää vitsiä niinku, tota niin. Saako kuvata oven alta? No niin, Simolta on siunaus. Ei, Teemulla tulee kupla tai paska, mutta sitä ei koskaan tiedä, että kumpi. Ei minä pysty, perkele. Ei tuoda tätä tulla, mutta sitten jarruttaa. Mut hei, nyt vikaat fiilikset ennen keikkaa. Mikä tunnelma? Ja hyvä. No kun mennään keikkaa? Tosi hyvä. Suottahan tuo. Mitä sä teet, Sami? Kyllä tosi kova sovintosekseli maagasta. Mä otan tänne. Meistä ihmisistä ja siitä, kun me ollaan rakentava luulee itsestämme. Harhaluo! We'll be right back.
sillä kustannettaa minun alkoholin käyttöön. Meille monille tutusta aiheesta. Paskoista parisuhteista. Kenellä kaikilla on ollut paska parisuhde, nostaa tuopi. Sinä olet meidän pasiisin emäntä, niin sun on voinut. Keikan jälkeen. Jääkö sulle ne reit? No missä ne? En mä tiedä. Kun Hautasimo näyttää niin iloiselta, niin mikä on Janne fiilis keikasta? Hyvä fiilis. Oli hyvä keikka. Porukka tuntui tykkäävän ja vähän sitä ruostetta oli havaittavissa, mutta Yes. 6-5. Eli hyvät fiilikset ja voitti ja fiilis. Kyllä. Kyllä, voitte aina helppo hymyillä. No niin. Sinun opasi jo tähän.